minulla on viimeisesti monta kertaa semmoisen videon, missä minä kertoisin itsestäni jotain. No tässä tulee tällainen video nyt. Saa nähdä, miten pitkä tässä nyt tuleekaan. Eli minä kerron itsestäni, minä olen asunut tässä talossa jo, niin ensi vuonna tulee 40 vuotta täyteen, joka on aivan liian pitkä aika. Se on, että kun on myytyössä. Eli minä annan uuden vähän työtehtäviä. Eli tosiaan 40 vuotta takana ensi vuoden maaliskuussa. Liian pitkä aika siis, joo. Mulla on tää reivevamma siis. Ja reivevamma, niitä on monta eri tasoa. Tämä mikä mulla on, niin tää on tämmönen keskivaikea. Mutta tää ei vaikuta mitenkään älykkyyteen. Eli mulla ei ole mitään kehitysvammaa. Ainoastaan tämä neurologinen puoli on mikä vaikuttaa. Eli käsillä en saa tehdä mitään. Enkä jalkakaan. Mutta niin kuin se ei mitään haittaa, mikäli on asenne kohdillaan. Ja kyllähän mulla toimii niin kuin olette huomanneet aiemmista videoista, niin että Leolaa minä ohjaan tätä rääkäriä. Ja mitäs muuta sitten vielä? Mulla toimii siis kaikki. Sanotaan näin, mulla on tuntuu on joka paikassa. Mulla toimii kaikki että me tunnen kaikki hivorut ja niin edelleen. Mitäs muuta? Sanotaan näin, minä elän semmoista elämää, mitä itse puhuteista ja seuraavista elää. Eli vaikka vamma on, niin se on vaan semmoinen hyväksyttävä tosiasia. Mitä muuta tässä tuli mieleen? Joo, no mulla on sukulaisia ja niin edelleen. Ja he elävät kyllä muualla päin Suomea. Ja yksi puolen asuu tuolla ulkopainakin. Sitten miten minä vietän niin kuin aikaa. Minä voisin tähänkin sanoa, että minä vietän ihan samalla aikaa niin kuin kuten teistä. Eli katson leffoja, käyn kirjastossa, teen kaiken näköisiä juttuja, mitä ikinä mieli tekisi.
Sitten mitä tuli apua niin kuin kaikessa mahdollisessa. Mutta se avun määrä, niin se on suhteellisen pieni. Eli, miten minä sanoisin selvästi. Eli mitä työttömyysrivottamisessa, verkäämisessä, toisaalta minua ei tarvitse muuta kuin auttaa verran ja siitä pois. Työttömyys on sillä tavalla, että ei muuta kuin ruokaa ääntä kohti. Ja semmoinen sama koskee myös nestettä, ei muuta kuin ääntä kohti. Sitten minä herään aamuisin, herään joskus siinä about 7-8 välillä aina ja sitten ei muuta kuin avuskutsu päälle ja sitten yökömaissa tullaan nostamaan tai joku tulee nostamaan ylös yökömaissa ja tähän kämppään saa tulla ainoastaan, jos minä olen kutsunut tai laittanut autokutsun päälle. Muuten ei ole kenelläkään mitään asiaa tulla tämän talon työntekijöistä. Henkilökohtainen avustamista erikseen. Toisaalta hänelläkään ei ole lupa tulla olisi kutsunut. Mitä kautta millä on henkilökohtaisia avustajia? No, sanotaan näin, että työhuomitomisen kautta niitä löytyy. Että avustajien keskus on minä en käytä. Minkä takia en käytä avustajakeskusta? Sen takia, koska sieltä tuli joka kerran aina uusi henkilö. Ja aina pitäisi opettaa niitä uudelleen. Ei käy. Mikä minä olen luonteeltani sitkeästi. Ja minä en ole helposti periksi, jos minä jotakin meinaa tehdä, niin minä myös sen toteutan. Mitäs muuta vielä? Jos teillä tulee kysyttävää, niin laittakaa kommenttikenttään kysymyksiä. Voisiko Sini tulla katkaisemaan tämän? Kiitos kaikille, moikka!